sunsets in Boston, kissing yellow concrete. We watched all of them together until we couldn't go to sleep. Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa uudelle videolle. Älkää ihmetelkö, jos kohta Sami tulee ovesta sisään ja mulla on astianpesukone tuolla päällä. Mä oon Laura. Mä teen näitä videoita aika keskiviikkosunnuntai, en tiedä mikä tämä on. Ja niin kuin huomasitte, mä oon tehnyt meille tänään pizzaa. Ja jos te ette oo tiennyt sitä, niin pizza on mun bravuuri. Ja se on oikeastaan se ainoa ruoka, mitä mä osaan tehdä. Mutta mä teen sitä hyvää. Niin se on kaikista tärkeintä. Tänään mä ajattelin syö pizzaa. Ei mulla ole sen kummempia mitään suunnitelmia. Mutta joo. Kiva, että oot tullut katsoa tätä mun videota. Mä toivon, että sä tykkäät tästä ja ehkä haluat tilata mun kanavan ja olla jatkossakin mukana näissä mun juttuissa, joissa joskus ei ole päätä eikä häntää, mutta se ei oo asian pointti aina. Jee, kohta syödään pizzaa! Me siirrymme syömään pizzaa. Josta mä muuten huomasin, että siitä tuli vähän hassu, koska meillä ei ollut enää kanaleikkeitä. Eikä meillä ollut. Hei pupu, saisinko mäkin? Saan mä. Eikä Milanon salamia, mutta no can do. Nyt tässä on tonnikalla ja sipulia ja sillä me mennään. Koska sen takia mun pizza on kaikista parasta, niin on se, että kun mä teen hyvää kastiketta. Jee. Yeah. Me aletaan syömään pizzaa ja sitten me aiomme katsoa modernia perhettä. Jee, yeah, food time! Honestly don't, I should be the last to know. Hello Ramona, I mistook you for a dream. The engine glows, and I guess you always seem to know.
hello moon. I push back the serious healing, the ends unknown, to get back the life I used to. Sami lähti viemään roskia, niin mä käytän tämän hetken hyväksi. Näin. Ja noin. Ja tota, kerron teille, että mä kävin tosiaan hakemassa nyt, kun mä tulin tuolta töistä, niin ne, mitkä mä tilasin, mitkä mä näytin silloin viimeksi Elloksenne, vuoden vaatteet, ja nyt sitten laitoin ne äsken tossa tonne sänkyyn. Ainoa, mikä mulla vähän niinku rupes harmittaa, on se, että mä en hoksannut, että ne on niin läpinäkyvät. Ne oli toki aika haluat, että en mä nyt ootellutkaan mitään ihan uskomatonta laatua, mutta mä en tykkää siitä, kun meillä on kellastuneet tyynyt, niin sitten kun se keltainen näkyy sitä läpi, niin mä en niinku siitä tykkää yhtä. Ja mä muuten just tajus, että mä en oo vissiin koko päivän ahrinnut hiuksia, mä oon nimittäin tänä aamuna mulla oli niin vaikea nousta, että siitä ei mennä tulla mitään. Mä oon 20 yli 7 noussut ja mun pitää lähteä 7:00, että mä kerkeän töihin. Niin, tämmönen public service announcement, että mun hiukset on vähän tämmöset. Mutta tota, joo. Sami ainakin meinasta tuntui ihan pehmeälle tossa, kun me laitettiin ne lakanat. Ja kyllä mustakin niinku tuntui, että mä oon ihan toiveikas, että ne on semmoset aika kivat. Niin, toivotaan, että ovat semmoiset pehmoiset. Nyt mä oon niinku itse huomannut, että vaikka musta onkin kiva, että on tällainen niinku syksy, mutta kyllä tämä pimeys aina kuitenkin vie sen niinku veroon. Ja sitten tuntuu, että kun koko ajan pimiä, esimerkiksi mun työpaikalla ei ole ikkunoita ollenkaan, niin me ei nähdä ulos koko päivänä. Niin silloin, kun siellä olisi valosaa, niin me ei nähdä sitä. Niin se on mun mielestä vähän ärsyttävää. Niin huomaa kyllä, että alkaa vähän niinku olla semmonen väsynyt fiilis ja semmonen, että tuntuu, että ei oikein niinku meinaa jaksaa. Jotenkin tuntuu, että mä jätin ton kameran hirveän korkealle, että mä en voi olla tällainen lysyissä niin kuin mä yleensä oon. Pitää olla suoraselkäinen. Niin, joo. En mä tiedä, mitä mä hylötän. Mä hylötän vaan kaikenlaista. You close, maybe hold your hand a little while. Somehow I know you're gonna be the girl that I'll end up calling my own. We ride around in style, sleeves rolled up, glasses on, and then you make that smile and my heart starts racing. Kattokaapa mitä tälle on tapahtunut. Tätä tota, mä en tiedä, että onkohan tätä käynyt linnut syömässä tuosta ja sitten tuolta. Myyp. Ne on tainnut käydä maistelee sitä. Mä kävin viemässä pyykit ja mä menen nyt tonne sisälle. Sami lähti käymään vielä vähän kaupassa ja me mennään sitten tonne saunaan. Mutta siis ajatelkaa, että jotkut pikkuset linnut on varmaan käynyt syömässä sitä koristetta. Ja mulla harmittaa, kun ei se varmaan niille voi olla hirveän hyvää. Niin. Toivottavasti ne on oppinut, että ne ei kovin kävi sitä enää syömässä. Mun mielestä näyttää, että siihen ei olisi tullut enempää jälkeä. Mutta silti. Myrp. Pikkuiset. Raukat, kun ne on luullut, että ne saa ruokaa. Ja sitten se onkin vaan jotakin. Mitä lie. Myrp. Tota, mä lopetan nyt kuvaamisen tähän. Mulla tuli vähän tossa semmonen sairasolo. Mä toivon, että mä en olisi tulossa sairaaksi. Niin mä nytten tota, loppuillan tässä aion pötkötellä sohvalla ja ottaa aika rennosti, että jos menis sitten ohi, että kun sitten jos tietenkin tulee jotakin niinku oiretta, niin täytyy sitten mennä testiin ja olla monta päivää pois töistä, että saa sen testin tuloksen, niin yritän nyt sitten levähellä, että jos ei tulisi mitään, niin se olisi tosi hyvä juttu. Sori, anteeksi, jos tämä jää nyt kovin lyhyeksi tämä video, mutta tota, toivottavasti te olette kuitenkin tykännyt. Ja tota,
Mä toivon, että ootte sitten jatkossakin mukana mun juttuissa. Niin me nähdään toivottavasti sunnuntaina. En ainakaan usko, että olisin kovinkaan pahasti tulossa sairaaksi, mutta toivon, että nähdään sunnuntaina. Niin siihen asti sitten. Heippa!